Lammas. Onko sinulla jotain sanottavaa? Kyllä, se hehkuu. Terveyttä. Tervetuloa, harskasakki, uuden Pokemon Monoläpipelun pariin. Sen nimi on Pokemon Soul Silver Mono Electric. Aukkonen iskee ja saan kipinöitä. Mono juoksu taas kerran ja tällä kertaa kansanäänestys vei monojuoksun puolelle ja minä päätin, että monottetaanpas jälleen kerran tyypitys ja meikäläinen päätti monottaa sitten sähkötyypin. Ja meidän sähkötyypin tiimissä on vain näin alkajaiseksi vain yksi Pokemon, se on Ampere. Meidän lammas, se on Brave Nature. Joudusin grindaamaan tätä kaveria vähän ruohikossa ja sitten tuolla Sprout Towerissa ja meillä on toi meidän apuri tuolla kakkoslotissa, siellä on toi Cyndaquil, Brave Nature Mareppi, 17 attacki, defense 16, speed attacki 26, ja defense 19, speed 16, statiikki, tackle, oikeastaan voidaan vaihtaa järkkää, Thunder Shock, tackle, Growl ja Thunder Wave. Ja sitten on meidän Cyndaquil, joka on adamantti, meidän nyt NS-orjamme, tackle, leer, smokescreen, emberi. Tällä kokoopanolla mennään sisään. Isot on odotukset tätä Falkneria vastaan, niin en pelkää niin paljon tätä ottelua, koska mä uskon siihen, että toi Mareppi pystyy hoitelemaan tämän lintukouluttajat helposti, tai lentotyypikouluttajat, miten se nyt haluaa ilmaista, vapaa valinta. Ja animaatiot on nyt toistaiseksi pois päältä, mutta kyllä ne pitää takaisin laittaa, koska mehän rektataan nämä linnut nopeasti. Tosiaankin meikäläinen päätti monottaa nyt kuudenneksi kanavani monojuoksu numero 6, se on sähkötyyppi, ja me vedetään taas johtoalue läpi. Mä olen nyt YouTubessa jo kolmatta kertaa läpäissyt jonkun johtoon liittyvän Pokemon-peliä, tämä on nyt neljäs kerta, kun mä oon johdossa. Jos tää on Hardcore Soul Silver näkökulmasta katsotaan, niin mä oon pelannut, nyt tää on kolmas kerta, koska Hardcore oli eka, Sacred Gold oli toka, ja nyt tää olisi kolmas, mutta jos kaikki johtopelit laskettais putkeen, niin sitten Krystallin lisäksi tää olisi nyt sitten neljäntenä tämä. Tai siis tämä on neljäs läpipelu johtoalueelta, joka on minun kanavallani, ja ei se mitään. Kyllä se mitään, kun minä en saa vaihdettua Battleskeneä normaaliksi. Elikkä nytten todennäköisesti joudutaan nämä ensimmäiset muutamat jaksot, ainakin jaksot, seuraava sali ainakin tullaan olemaan ilman muita sähköpokemoneja, mutta sitten katsotaan saataisko ehkä Whitneyin tai Mortyn salille jo tiiminäisiä, mä en oo siitä varma. Mä en oo pelannut pitkään aikaan Hardcore Soul Silveria. Silleen oikeeta versiota, en siis puhu nyt tästä Sacred Goldista, se oli toinen asia. Sieltä nyt voi saada sähköpokemon, mutta niistä en tiedä. Ja pitsihän se sieltä tulee vieläkin. Hyvänen aika, minua vähän väsyttää. Syy siihen, miksi minua väsyttää, johtuu siitä, että minä olen ollut töissä. Kyllä, teidän isäntänne on saanut töitä. Täältä katsoa sinne, minä olen töiden äärellä. Meikäläinen siis työskentelee 4 tuntia päivässä aamu 6-10. Olen postissa töissä. Ei siitä sen enempää. Käydään vaan hiilaamassa ja meikäläiselle kuuluu sitä, että meikäläinen on nyt päässyt töihin tässä läpipeluiden ohella. Sitä elämää olen lähtenyt nyt sitten viemään eteenpäin suoraan lukiosta töihin. Elikkä hyvä juttu. Ei puhuta siitä sen enempää, mutta tosiaankin, sähköjuoksu. Keiden lempityypitys on sähköpokemonit? Meikäläisille sähköpokemonit on vähän silleen neutraali, että ne on vähän silleen, että niiden joukossa on kyllä kivoja poksuja, mutta ne ei ole niin kuin mun mielestä mitään maailmanluokan hienompia. Meinasin ostaa jo pokepalloja, no voidaan me ostaa, jos me joskus napataankin jotain. 2 potionia se riittää. Emme olla niin
ei voi olla niin avuttomia. Yksi antidootti voidaan ottaa läpällä tästä. Kyllä me nyt läpällä käydään täällä, koska toi salijohtaja menee nyt muutenkin niin helposti, niin... Niin... Ei pelätä. Meillä ei ole pelkoa. We have no fear. Nyt me voidaan lähteä salille. Let's go and käristetään tämän Falknerin linnut, ja hän ei siedä mitään epäkunnioitusta lintuja kohtaan, joten osoittakaamme kunnioitusta, vaikka meillä onkin etulyöntiasema. Minä olen Falkner, Violetsityn salijohtaja. Ihmiset sanovat, että lentotyypit voidaan tuhota ukkosiskulla. Niinhän ne voidaankin. En voi hyväksyä muista loukkausta lintupokemoneille. Nyt aina näyttää sinulle hienojen, eleganttien lintujeni voiman. Sosivert Mono Electricin ensimmäinen salijohtaja Falkner. Tämän pitäisi käydä helposti. Pitchihän sillä on ja meillä on ampeeri. Me oltiin nopeampi vielä, niin mitä ihmettä. Saatiin ainakin paralyysille pitchille, se on hyvä asia. Se tekee sändätäkin, se ei... Ei pitäis haitata, koska ei minua kiinnosta akkurasidroppit. Prosentteja on tällä Huntershockilla 100, niin sillä ei oo väliä. En itse asiassa tiedä, millä levelillä toi Mareppi kehittyy, mutta... Sen näkee pian. Sä tulee pitcheotto. Tätä vastaamme kyllä Thunder Wave, ei mitään väliä. Tuuli on nyt viimein kanssamme. Ei ole enää, kun minä... Kutsun vähän ukkosta. Ja attack missed, sillä accuracy dropilla siis oli merkitystä. Vaikka me oltais saatu statiikki, me silti menetettäis vuoro, mutta statiikkiin luottaminen on aika riskaabelia touhua, jos nyt raskalta kysytään, niin statiikki ei pidä luottaa. Ja se vei siltä paljon. Toivottavasti nyt me voimme vielä lentää, ettekä voi kun tämä jusähtää. BOOM! Lammas kukistaa parit linnut. Ja sitten kiskasee levelin 15. Eikä opita mitään. Melkein puolelle väliin asti. Ymmärrän. Mehän lensimme ulos tyylikkäästi, kyllä. Ja... Kehitys. Tapahtuu evoluutio. Kehittyi levelillä 15. Amparos kehittyi levelillä... Fluffy kehittyi Amparoksi levelillä 30, elikkä... Vielä 15 leveliä matkaa. Nyt meidän Ampere on kehittynyt Fluffyksi. Minä en tiedä, muistanutkaan, että se kehittyi jo tässä vaiheessa. Muistan, että se olisi ollut level 16 tai jotain. Nyt se kehittyi. Oh, for pity's sake! Minun isäni kannusti lintupokemoneen, mutta häviö on häviö. Ota tämä liigamerkki, Zephyr-merkki. Me saadaan merkki ja me pistetään se lampaan turkkiin. Nyt level 20 Pokemonit treidattuna tottelevat sinua ilman mitään kysymyksiä. Voit käyttää Rock Smashia ja nyt saat TM51, joka on Roosti. 51 oli... Ei ollut vitoskenessä enää TM, se oli... Muistaakseni Ally Switch. Joo, Ally Switch oli genessä 5. Mut sitten generaatiossa... 6 tultiin siihen johtopäätökseen, että joo, Ally Switchillä ei tee mitään, kun se oppii niin vähän Psychic Pokemonia, niin annetaan Roosti takaisin. Ja Roosti siis palauttaa jonkin verran helttiä, mutta menetät siinä samassa sitten... Menetät sitten tuon lentokyvyn. Ja Falkner sanoi, että seuraavassa olisi Atsalian kaupungissa, joten sinnehän me taaperramme sitten... Ennen kuin Elmeri soittaa meille. Minä olen löytänyt jotain, se on todella hieno, se on muna! Käy hakemassa se kaupasta. Kyllä, minä käyn hakemassa kaupasta vähän munia, kun äskenkin ostettiin vähän antidootteja. Käydään hakemassa muna. Ja voidaan lopetella videota tässä. Se onkin monosähköjuoksu. Tästä lähdetään kiskomaan tätä sarjaa eteenpäin. Ja jaksojahan tulee muhkea määrä, että sen loppumisesta... Ei ole mitään pelkoa. Tää jakso on nyt vähän lyhyt, mutta ehkä ensi kerralla voimme sitten pistää taas no animations ja antaa miten Fluffy kiskasee leveleitä.
Mä yritän välttää ottelijoita mahdollisimman paljon, ettei tää Fluffy on niin ylilevun. Ehkä 20-levuisena päästään tonne salille asti. Mut joo, tosiaankin, jos tykkäsitte monojuoksuavauksesta, tästä monojuoksuideasta, eli monosähköstä, painakaa tykkää-nappia. Ja muistakaa tilata kanava, jos kiinnostaa meidän kontentti. Monojuoksut löytyy, useita kappaleita löytyy. Monovateri, Monoflying, Buggy, Dark ja Steel löytyy mun kanavalta. Niitä voi käydä tsekkaamassa. Vateri on vuodelta 2013, 2014 on Buggy ja Flying, ja sitten 2016, eli tämän vuoden puolelta on sitten Dark ja Steel. Mutta muna on nyt entrusted to Arskas Hands, ja vastatkaa katsoja kysymyksiä, joka kuuluu tällä kertaa tällä tavoin. Mikä on teidän lempisähkötyypin Pokemon? Mun sähkötyypin Pokemon lemppari on vielä Gene 7 ei lasketa, kun se ei ole vielä tullut tässä vaiheessa. Mutta meikäläisen lempisähkö Pokemon on ehdottomasti Electros. Että tossa minun vastaus, minun lempisähkö Pokemon Electros. Kertokas kommenttiosossa katsoja kysymys, mikä on teidän lempisähkö Pokemon. Ei tässä muuta. Ensi kerralla toinen salijohtaja eli Bugsy. Katsotaan kuinka hyvin sviipataan. Se on morjens. Mitä sä haluat meille nyt Amperi sanoa? Oo, ottelu vähän väsytti. No mennään sentteriin, saat levätä rauhassa.